Moi kaikki ja tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä oon Pauliina Kauneuskuraisin YouTube-kanavalta ja tänään mä kerron vähän teille, että miten kosteuttaa talven kuivattamaa ihoa. Nimittäin nyt on kuulkaas täällä Etelä-Suomessakin lunta ja pakkasta ja sen takia iho kuivuu. Yksi mikä myös tosi paljon vaikuttaa ihon kuivumiseen talvella on huoneilma ja just se, että kun ulkona on pakkasta ja ilma on kuivaa ja sit sisällä ilma on kuivaa lämmityksen takia, niin se iho vaan rutistuu kuivaksi ja jotain sille olisi tehtävä, että siitä saisi taas ihanan kosteutetun täyteläisen. Ja mä annan teille tällä videolla vähän vinkkejä, että miten siitä saa sellaisen ihanan kosteutetun täyteläisen. Mä haluan pohjustaa tämän videon vielä sanomalla, että mä oon tosiaan kosmetologi ja sitten mä opiskelen estenomiksi tällä hetkellä. Eli mulla on tuntemusta ihonhoidon alalta, mutta kaikkien iho on toki erilainen ja erilaiset tuotteet toimii eri ihoille. Meillä on myöskin tällä kanavalla semmonen ihonhoidon 101-sarja ja kannattaa se käydä tsekkaamassa, jos haluaa lisää vinkkejä ihonhoidosta. Mutta aloitetaan siitä, että kannattaa ehdottomasti käyttää kasvovettä, jos on kuiva iho. Kaikkien kannattaa käyttää kasvovettä, sitä mä en tarkoita, mutta jos sulla on kuiva iho ja sä et käytä kasvovettä, niin ryntääpä lähikauppaan ja osta ihan mikä tahansa kasvovesi, mutta tärkeintä olisi, että sä käyttäisit kasvovettä. Eli se syy, minkä takia mä suosittelisin käyttämään kasvovettä etenkin silloin, jos on kuiva iho, on se, että ihon pH on noin 5,5 ja jos sä peset sun ihoa vedellä, minkä pH on 7. Ihon pH-tasapaino tavallaan järkkyy ja se saattaa vaikuttaa ihon barrierin toimintaan, joten on tosi tärkeää, että tasapainottaa sen ihon kasvovedellä sen puhdistuksen jälkeen. Ja kasvovesi siis auttaa sitä ihoa toimimaan normaalisti, kaikki tuotteet imeytyy vähän paremmin, se kosteuttaa, tai riippuu toki kasvovedestä, mutta siis suosittelen totta kai kuivalle iholle kosteuttavaa kasvovettä. Ja kannattaa siis tsekata se kaupassa, että se kasvovesi on kosteuttavaa ja sitten käyttää sitä aina puhdistuksen jälkeen. Kasvoveden jälkeen mä suosittelen käyttämään tämmöistä essenseä. Ja essenset on Koreasta tullut tällainen ihonhoitotrendi, joka on nyt rantautunut Suomeenkin. Ja näitä essensejä on tosiaan monenlaisia, mutta kuivalle iholle mä suosittelen totta kai mahdollisimman kosteuttavaa essenseä. Ja mun suosikki on tää The Body Shopin Vitamin E-essense. Ja tää on tosiaan semmoista vähän niinku paksumpaa kasvovettä. Eli otetaan ihan täältä pullosta ja sitten laitetaan muutama tippa sormenpäihin ja sitten taputellaan ihon. Ja tätä voi taputella ihan vaikka 7 kerrosta, se on tosi trendikässä Koreassa, että laitetaan monta kerrosta essenseä, mutta ihan yksi kerros riittää. Ja toi tosiaan tuo lisää kosteutta siihen ihoon, tekee se täyteläisemmän ja sitten sen lisäksi se myöskin auttaa muita aineita imeytymään pikkusen paremmin. Seuraavana tuotteena, mitä mä suosittelisin, olisi tämmönen Lumenen Glow Boost Essence. Ja tää on myöskin siis essence. Mutta tää on pikkusen erilainen essence verrattuna tähän The Body Shopin essenseen, koska tää on mun mielestä enemmän seerumimainen essence. Mä käytän tätä siis ihan seerumina. Totta kai tän jälkeen voi sitten vielä laittaa seerumin, jos haluaa iholle. Ja tässä on sama tosiaan, tää kosteuttaa ihoa, tää kirkastaa, tää sopii tosi hyvin nimenomaan kuivalle iholle, vaikka mä itse käytän tätä, kun mulla on pintakuiva sekaiho. Tässä on C-vitamiinia, hyaluronihappoa. Hyaluronihappo on semmoinen ainesosa, mitä ihosta luontaisesti löytyy, se on tosi hyvä siitä maan vettä, ja C-vitamiini totta kai kirkastaa ihoa. Sitten kun sä oot käyttänyt sun essensejä, niin seuraava vaihe olisikin laittaa esimerkiksi seerumia tai sitten öljyä. Mulla on tässä Akon tämmönen Renewing Face Oil, ja tää on mun mielestä ihanan kosteuttava. Tässä on ihan tosi mieltä tuoksu, ja Akohan saa siis apteekeista. Ja tää on tosi ihana semmonen aika kevyt öljy, mutta tosi hoitava, ja mulla on aina seuraavana päivänä ihanan pehmeä kosteutettu, kun mä käytän tätä. Tässä on myöskin E-vitamiini, mikä on mun mielestä tosi hyvä ainesosa kuivalle iholle. Tässä on myöskin kanolaöljy ja Q10, ja lisäksi tässä on itse asiassa vaan tosi muutama ainesosa. Tässä on itse asiassa vaan 7 ainesosaa, että jos on semmoinen ihminen, että tykkää vältellä jotain tiettyä ainesosia, niin kannattaa siinäkin mielessä tää tsekata. Ja tää on tällaisessa tosi ihanassa, tulee tämmönen joku vanhan ajan apteekki lasi mieleen tästä pullosta. Ja tää on tosi ihana, tää on tosi riittasaa tää öljy. Tää on ollut mulla jo monta kuukautta, ja tää on ehkä 1/3 käytetty. Tätä öljyä voi myöskin halutessaan sekoittaa kosteusvoiteeseen ja se on tosi hyvä kombo myöskin, että jos haluat eka seerumia sitten sekoittaa tätä ihan pikkusen kosteusvoiteen sekaan. Ja miksei tätä voisi kokeilla myöskin sekoittaa meikkivoiteen sekaan, kun sekin on ollut välillä niin trendikästä, että sekoittaa öljyä meikkivoiteeseen.
Ton öljyn jälkeen mä suosittelen käytettäväksi jotain tosi ihanan kosteuttavaa yövoidetta. Mulla on tästä esimerkkinä tämmönen Akon Restoring Night Cream. Tää on semmonen hoitava ja kosteuttava yövoide, jota on tarkoitettu nimenomaan kuivalle iholle. Ja tosiaan Akoahan saa apteekeista tosi hyvin ja heillä on mun mielestä hyviä tuotteita ja löytyy tosi laaja skaala. Mutta tärkeintä on se, että se kosteusvoide on tarkoitettu kuivalle iholle, et ei käytä mitään rasvasen ihon kosteusvoidetta. Samoin aamuisin kannattaa käyttää ihan erillistä kuivalle iholle tarkoitettua päivävoidetta, niin sitten se kosteuttaa aamuisin. Sen päivävoiteen alle voi halutessaan myös laittaa tuommoista essenssejä tai vaikka jotain seerumia, jos se iho on tosi kuiva, mutta kannattaa vähintään käyttää sitä päivävoidetta aamuisin. Jos on kuiva iho, on todennäköisesti myös kuiva silmänympärysiho, ja mä suosittelen ihan ehdottomasti käyttämään silmänympärysvoidetta ihan kaikille ihmisille. Mä suosittelen ihan iästä riippumatta, mä suosittelen silmänympärysvoidetta. Muuten sille kuivalle silmänympärysiholle saattaa tulla semmoisia pieniä valkoisia patteja, mitkä on miiliumeja, ja sitten niitä pitää käydä kosmetologilla tai lääkärillä poistattamassa. Ja mulla on tästä esimerkki silmänympärysvoiteena Mia Höytön Valo silmänympärysvoidetta on ollut ihan hyvä, ja tää on tosiaan luonnonkosmetiikkaa, jos tykkää luonnonkosmetiikasta. Sitten yksi, mikä on tosi tärkeä kuivan ihon selättäjä talvella, on kuoriminen ja naamiot. Kuorinnoista mulla on esimerkkinä The Body Shopin kuorinta. Tää on tosi hyvä kuorinta, koska tässä ei ole ollenkaan rakeita, vaan tää on tämmönen Drops of Light kuorinta, joka on tämmönen Pure Resurfacing Liquid Peel, eli vähän niin kuin nestemäinen kuorinta. Eli tää on vähän samankaltainen kuin mitä V10 Plus on se Water Based Peeling, missä mä tykkään tosi paljon. Eli tässä ei ole rakeita, eikä tässä ole mitään happoja, vaan tää jotenkin mystisesti kuorii sitä ihoa. Mä en osaa sanoa, mihin tämä vaikutus perustuu. Mä en ole niin perehtynyt tähän asiaan, mutta mä tiedän, että tää toimii, koska mä oon käyttänyt tätä melkein puoli vuotta jo ihan uskollisesti, ja tää on tosi hyvä tuote. Kuori ihon, ei vaurioita sitä, ei ärsytä sitä. Tää tuote levitetään kuivin käsin kuivalle puhtaalle iholle, ja sitten pyöritellään, ja siinä näkee, että kuinka se iho sitten kuoriutuu pois. Ja, tai mitenkään satut tai kirvelet, tää on oikein hyvä tuote. Ja sitten tosiaan, kun on kuorittu, niin sitten kasvot huudellaan ja taputellaan pyyhkeellä, ja sit voi siirtyä noihin muihin ihonhoitorutiineihin. Tai laittaa naamion. Ja naamiosta mulla on esimerkkinä Coco Starin tämmönen Camellia Happy Mask. Ja tää on tosiaan sheet mask, eli kangasnaamio. Mutta ihan mikä tahansa kosteuttava naamio käy. Kosteuttavia naamioita on ihan kaikkialla myynnissä. Ja tosiaan kannattaa vaan muistaa se, että se naamio on kosteuttava eikä mikään puhdistava naamio, niin sitten se tekee tosi hyvää sille kuivalle iholle. Ja sen jälkeen sitten vaan loput ihonhoitorutiinin tuotteet, niin avot. Siinä on selätystä kuivalle iholle. Kiitos tosi paljon, kun kattelitte tämän videon. Toivottavasti näistä vinkkeistä on apua. Muistakaa käydä tsekkaamassa mun oma kanava, mä linkkaan sen tänne alas. Ja muistakaa tilata Kauneustuben kanava ja antakaa tälle videolle peukut ylös. Kiitos tosi paljon kattelusta. Moi moi!